Jyrki Ahola, lauantaina tulee vastaan sarjajohtaja HJK, joka johtaa sarjaa selvästi eikä ole hävinnyt tällä kaudella vielä peliäkään Veikkausliigassa. Päällimmäiset ajatukset vastustajasta? No, sähän se jo sanoit, että johtaa sarjaa ja pelannut tosi vakuuttavasti sekä kotimaassa että Euroopan kentillä. Että kyllähän haastehan on mitä parhaa ja mitä hienoin kyllä meille. Että eihän se, että nyt jos koskaan sitten tietysti, että jos sä haluat nähdä Veikkausliigaa huipputasolta, niin toi on varmaan se peli, milloin sitä sitten voi olla nähtävillä täällä. HJK on tosiaan sarjan tulivoimaisin joukkue. Mikä lääkkeeksi sitä vastaa? No kyllä me ollaan tossa mietitty meidän oma pelisuunnitelma nyt sillä tavalla, että varmaan en mä tässä ala niitä kaikkia juttuja paljastaa, mutta mielenkiintoisesti kyllä lähdetään tuohon peliin. HJK on myös päästänyt vähiten maaleja sarjassa. Millä klubin puolustus murretaan? No kyllä meidän pitää olla tilanteen vaihdus silloin, kun me saadaan riisto keskialueella, yläalueella, niin meidän pitää pystyä etenemään aika nopeasti, että selustaa ja vähän ylimiehittää jotain alueita, että katsotaan nyt, miten se onnistuu sitten huomenna. Huomennahan se nähdään sitten, koko viikko ollaan tässä harjoiteltu ja sitten tietysti pelihän on paras mittari sitten siihen kuitenkin. Olette vahvistanut joukkuetta peräti 5 miehellä siirtoikkunan auettua. Viimeksi tänään perjantaina tuli tieto, että myös hyökkäjä Usman Sale liittyy joukkueeseen KuPSista. Joko näemme kaikki 5 uutta pelaajaa kentällä HJK:ta vastaan? No se on paljon mahdollista. Mun mielestä meillä on ilmeisesti virallisesti 4 pelaajaa tässä, että on nyt ainakin pelikelpoisia. Että katsellaan vielä, mitä tässä iltapäivällä tapahtuu. Joo. Minkälaiset odotukset sulla on näiden 5 uuden pelaajan suhteen? No kyllähän totta kai heidät on tänne vahvistuksiksi hankittu ja tuomaan jotain lisää niitä puuttuvia palasia, mitä meiltä on niin puuttunut tuossa pelissä. Et kyllä nopeutta tulee tosi paljon meidän joukkueeseen lisää ja sitten tulee tietysti niin erikoistilanne osaamista selkeän muodossa. Ja ollaan yritetty niin joka osa-aluetta nyt vahvistaa. Oltaas valmiimpia, että ja tässä niin tavallaan meidän sarjataulukossahan tässä nyt ei ole vielä pitkä matka siihen meidän mestaruuteen, mutta kyllähän se on ihan selvä, että 16 peliä jäljellä, niin pinnoja pitää rupea ottaa. Joo. Lopuksi vielä, mihin pelilliseen seikkaan lauantain matsi ratkia? No ei siinä varmaan mitään yksittäistä pelillistä seuraa. Niin kuin mä sanoin, että jos me halutaan maali tehdä, niin meidän pitää onnistua meidän tilannepresseissä ja meidän pitää pystyä tilanteen vaihtoissa olemaan hyviä sekä hyökkäyssuuntaan plus sitten tietysti silloin, kun me menetetään palloa, että me ei saada päästää HJK:ta juokseen tyhjään kenttään. Että se on ihan ilmiselvä asia. Kiitos Jykä ja onnea matsiin. Kiitos.